Oletko intohimoinen lukemisen ystävä? Pilaavatko arjen realiteetit lukuelämyksesi? Ovatko tällaiset tilanteet sinulle tuttuja? Tai kenties tällaiset? Oletko jo luopunut toivosta? Ei hätää, sillä meillä on sinulle ratkaisu. Mikä se on? Papersnip Pro. Teknologian ihmelapsi, joka on rantautunut vihdoin ammattikäytöstä myös tavallisten kuluttajien pariin. Tämä laite tekee sivujen kääntämisen helpommaksi kuin olisit koskaan voinut kuvitella. Tiedon omaksuminen ei ole koskaan ollut näin hämmästyttävän vaivatonta ja nopeaa. Lukeminen aiheuttaa ennen pitkää voimakkaita niska- ja hartiaseudun kiputiloja. Pitkään jatkunut jännitys voi laueta yllättävinä shokkeina. Muistatko, koska viimeksi olisit todella rentoutunut lukemisen parissa? Laajat kansainväliset kliiniset tutkimukset ovat osoittaneet kiistattomasti, että Papersnip Pro vähentää tuki- ja liikuntaelimien sairauksia jopa 67%. Myös korkeasta stressistä ja verenpaineesta johtuvat äkkikuolemat ovat vähentyneet rajusti. Lukemisen hankaluudet ovat nyt historiaa. Osta nyt Papersnip Pro. Saat mahdollisuuden jälleen viihtyä lempiharrastuksesi parissa vailla stressiä ja kipua. Papersnip Pro vain hintaan 99,9 €. Eikä siinä vielä kaikki. Jos tilaat heti, saat kaupan päälle oppaan, joka Papersnip Proon kanssa johdattaa sinut itämaisen valaistumisen tielle. لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد is the messenger Allah is our return لا إله إلا الله محمد رسول الله Flip with a snip.